No niin, täällä on paikan päällä Lindholmin Olli ja Jani Klemola, Team Olli. Minkälainen fiilis? Kerropa nyt ensinnäkin, missä sä oot tänne rientänyt? No ihan just mä lähdin aamupäivälle tai puolen päivän aikaan Tampereelta ja menin syömään Kaarleen ja tapasin ihan kaveria ja nukuin vähän aikaa ja sitten vaihdoin vähän kivammat vaatteet ja olin tuossa lentopalloilija leluja hänen tulevan vaimonsa tai vaimonsa. Joo. Häissä laulaa sitten pianistin kanssa 4 kappaletta ja sitten singahdin tänne ja Jani pisti huolestuneena ja viesti, että missä sä oot, ja mä vastasin, että keikalla. Elikkä lentopalloilija Lelu Ojan sivu on saanut vaimonsa ja he ovat saaneet toisensa. No juu, niin näin kävi ja piti olla yllätys ja se säilyi melkein loppuun asti ihan super yllätyksenä, mutta sitten vanhan miehen rakko yllätti, mun oli pakko mennä vessaan ja eikö se tullut siellä vessajonossa vastaan se varsia. Eli siinä on jotain tämmöistä tamperelaista juttua. No joo, maajoukkueen hieroja Marko Panu on mun hyvä ystävä ja hieronut paljon mua. Hän on sillä salilla niin kuin hieroina, missä mä oon käynyt, niin sitä kautta. Niin kuin. Ja vaimo oli, tai Morsian oli yöfani. Okei. Okay. No mut hei, yöfani ja yöhän on tavallaan se, mikä tavallaan sinut leimaa, niin vuodesta 1981. Niin tänään sulla on sitten mukana tässä vähän tuoreempi yö, niin mitäs teidän yhteistyö tänään lähtee? No, Enkoressa lauletaan 3 laulua ja en mä tiedä. Jotenkin meillä lähti synkkaamaan tuolla Voicessa. Siis kaikkien kanssa meni tosi hyvin, mutta jotenkin siinä oli semmosia yksittäisiä semmosia hetkiä. Siinä liven varsinkin 3-4, sanotaan se viimeinen kuukausi, niin mä ajattelin, että ei helkkari, että jos mulla on mahdollisuus niin kun jollain tavalla auttaa, niin että tähän nyt sitten liittyy kaikkea muutakin, että on yrittänyt sitten niin kun Janin kanssa niin kun saada kanavia auki, että saataisiin niin kun Janille levytyssopimus aikaiseksi ja sitten mahdollisesti niin kun, että artistin uraa. Tämmöstä. Käännetään tänne toiselle puolelle, missä nyt sitten Jani Klemola onkin, niin onko aika lähellä kotikulmia? No 60 kilometriä, aika liki. Niin mikä se on se paikkakunta? Veteli. No, joo, se on iso paikkakunta. No jos väärässä kohtaa räppää silmiä, niin ohi on mennyt. Mut mulle se piisaa. No miltä tuntuu nyt sitten olla täällä aika lailla kotikunnilla ja esiintyä Ollin kanssa yhdessä? No hieno, Ollin kanssa on aina hieno laulaa yhdessä ja sitten niiden huippubändi, niin ei se ole muuta kuin menee ja päästää. Että kiva olla täällä. Toivottavasti tulee ensinnäkin paljon porukkaa ja jonkun verran nyt tuttujakin on luvannut tulla, että niin. Hyvältä vaikuttaa. Minkälainen valmentaja Olli oli tuolla Voice of Finlandissa? No se oli aika jämpti, että silloin pärjäs kun tekin niin kuin Olli sanoi. Että no minkälainen suhde teidän nyt on sitten? Oletteko te nyt täällä samalla viivalla ja molemmat valmentaa vähän molempia? No en mä nyt tiedä. Kyllä mä oon jotain koittanut opettaa Vetelin murretta, mutta se siltä ei kyllä taho taipua. Mutta ei, hyvä suhe on, että mun mielestä vähän niin kuin ystävystyttiinkin, että puhutaan paljon muustakin kuin pelkästä musiikista ja se merkittää mulle tosi paljon, että mä en olisi sinä hetkenä, kun mä Voiseen lähin, niin en mä olisi uskonut, että mä saan noin hyvää ystävän, mitä mä oon Ollista saanut. Et siitä mä oon tosi otettu ja onnellinen. Joo. Ja munkin mielestä ainakin pisti silmään, että sä aika monenkin ihmisen kanssa tavallaan löydit semmoista kemiaa, että opettiko ne sulle jotain? No olihan se tilanne täysin erilainen kuin minkä mä oon tottunut. Ja että yöyhtyen niin kuin perustajana ja keulahahmona ja mikä vastaa kaikesta, niin mun tehtävään kuuluu myöskin niin kuin määrääminen, johtaminen ja semmoinen, että sitten yhtäkkiä olitkin semmoisessa tilanteessa, että sä ootkin auttamassa toisia ja sun muuta, niin se heitti mun koko elämäni ihan niin kuin päälaille. Ja tavallaan se oli niin kuin semmoinen valtava piristysruiske mulle itselleni, vaikka se oli hito raskas, mutta että yhtäkkiä niin kuin tavallaan sitä, että mä koko ajan niin kuin painan päälle. Nyt mä siirrynkin sinne sivuun ja sitten seuraan ja kuuntelen. Lähinnä se on sitä niin kuin kuunteluja niin reenipäivinä, semmoista niin kuin, aika paljon myöskin semmoista näkymätöntä, että kuunteli niin kuin muiden treenejä, kuunteli sitä kokonaisuutta ja mietti kaikki, että mitä tässä niin kuin tapahtuu ja mitä kannattaisi seuraavaksi tehdä ja niitä kappaleita mietti, että mikä mahdollisesti olisi sitten seuraava, mikä hälle sopisi tai kelle tahansa ja sitten sen jälkeen soitella noita ihmisiä, kenen kanssa mä oon niin kuin musiikkia tehnyt.
että täältä tulisi nyt Minna Hautakangas, vaikka tuonne asuu Oulussa, niin siellä suunnalla on Rasi Kangas ja Toni Nykod, että voisitteko te sen, hänen kanssaan tehdä yhteistyötä ja Amanda Kauppisen kanssa, ne, mitkä oli, niin kuin, tuli niin kuin erittäin tärkeiksi, niin, että jos jollain tavalla pystyy auttamaan, niin mä saan sitten itse niin kuin hyvää mieltä. Eikä se ole multa millään tavalla pois. Niin, tämä on aika luonnollinen nyt ottaa hänet tänne Kokkolaan, kun on täältä päin kotosi. Ja sulle tämä Kokkola täytyy olla kanssa aika tuttu paikka. Niin, ja sitten tässä on nyt pari muutakin hommaa. Eli ihan kylmästi, että ensi viikolla kun ollaan Kuopiossa, niin sen tilaisuuden järjestäjä on Warner Music Live. He haluaa nähdä Janin esiintyvän, koska jos he Janin kanssa tekee jotain sopimusta, niin täytyyhän heidän nähdä, että minkä monen Jani on. Ja iskelmäfestivaaleilla, niin siellä 13 000 ihmistä, niin se on paras paikka, että siellä on joku ihminen katsomassa, että miten hän reagoi siihen, kun 13 000 ihmistä huutaa pettävällä jäällä biisiä, niin siinähän se niin kuin punnitaan, että jos siellä menee pupuhousuihin, niin... Niin. Niin, minkälainen fiilis sulla on tällä hetkellä tekemisestä? Onko niin kuin pakka kasassa? No kyllä kasetti on kestänyt, että niin. En mä sitä ole hetkiäkään epäillyt, että niin. Se mihinkään hajuaisi, mutta nauttinut joka hetkestä ja koko ajan tämä niin kuin tuntuu niin kuin toistojen kautta enemmän ja enemmän omalta hommalta. Ja siitä on nyt niin kuin tuo voiseen aikana, se on se ylimääräinen turha jännitys jäänyt pois ja nyt sitten niin kuin nauttii joka hetkestä, niin se on tosi kiva. Joo, ei muuta hei. Toivotan nyt vielä tervetulleeksi tuonne kameraan kaikki veteliläiset. No saa Kaustisellakin tulla, mutta tervetuloa kaikille. Nähdään illalla. Moi. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Joo.